Tänään Potkurikkojen pariin ja tosiaan tänne on viimeinen matsi. Paikallisväli on tässä myöskin luvassa. Oliko valmiina aina finaali? Yleensä vaikuttaa valmiilta viimeiseen otteluun. Vai tässäkin tosiaan porilainen on... 60 kiloisten K1 Potkurikkeotteluun Markkinon baanen Vait 2. Ja hyvät naiset ja herrat! Siniseen kulmaan, Blue Collar, ladies and gentlemen! Tähän astelee Tiina Korhonen! Kiitos! Tiinahan tosiaan ottelee KFC-rivestä ja KFC-stähän voisi kehittää vaikka mitä läppää. Tunnettu ruokaketju. Ja todennäköisesti odotan, että, ei ole tuota Tiina Korhonen ihan sieltä jenkeen KFC-stä päin. Että... Taitaa ihan kotikulmilta olla. Siinä tulee Kuopiosta Fights Clubia. Sieltähän se tulikin. Useita SM-mitareita ja kirkkaampana saavutuksena. Kenties kaksi SM-ohtaja Potkurikkeellistä ja Kehän Tiinan on astunut kaiken kaikkiaan 16 kertaa. Hyvätä vielä kerran! Tiina Korhonen! Ei, Tiinalka on ollenkaan huono tämä tausta ole. Mitä sieltä sanottiin, että mestaruuksiakin löytyy. Tosiaan Porin kamppailu keskelläkin tänään on ollut aika hyviä tuloksia, että saadaan milleen tässä vikassa matsissa käydä, otetaanko sieltä viimeinenkin voitto. Mikäli oikein muistan, niin Porin ainoa tappio tänään on Jiri Kähkösen tämä tyrmäys tuossa potkunyrkkeen matsissa. Niin. Porin kappaleen keskuksen Janna Markkinan Baren Kai Piltalassa. Punaisen kulmaan tulee nainen, jolla on pohjoismainen mestaruus. Latvia Openin voitto. World Cupin voitot vuosina 2010 ja 2011. 3 potkunyrkkeilyn SM-kultaa sekä yhtä monta nyrkkeilyn SM-kultaa. Hyvät naiset ja herrat. Ladies and gentlemen! Hän on Jenni Tiittanen! Tältä ottelulta otetaan kyllä todella paljon, koska Jentillähän oli paljon mainitsemaan sen arvoisia merittejä. Jenni on kyllä kova lista näitä saavutuksia. Siinä mainittiinkin äsken pari niitä, niin... Eikä kovin on kyllä tämä World Cupin voitot vuosilta 10 ja 11. Se on kyllä kova, mutta ei tosiaan, ei Tiina Korhonenkaan ole mikään heittopossi, että kyllä sitä SM-hopeaita on saavutettu. Niin. Tarkistettiinko siinä alasuojat ja hammassuojat, oletan, että...
siellä kädellään kulmia, niin ihan normaalisti. Sitten vielä tarkistetaan sininen kolmaus ja hanskat ja kypärän hammassuoja. Siellä vielä viimeiset ja kättelyt, ja nyt ottelu saadaan käyntiin siitä sitten. Hanskat yhteen ja ei kun menoks. Jep. Mistä taas nyt? No niin, siellä tähän kotiyleisö kannustaa jo Jenni. Kuului hyvä Jenni. Takaisin. Oi ja siitä äkäinen potku heti ensi alkuun. Kyllä kävi muuten. Korhonen iski sen heti oikeaan koukoon, kun sellaisen mallin tiittosta naaman, että ei hänkään, hän ehkä voittaa ottaa se luulot pois alusta, mutta tässä on siellä hyvä potkujen vaihto. On molemmat haki pari potkoja. Todella. Tosi ketterästi nuo kädet tulee kyllä tuolta noi kuopiolaiselta, että kyllä tasaväkistä hyvä tahti. Ottelua. On jo. Hyvää iskuja vaihtoa puolin. Nopeet on kädet kyllä kuopiolaiset. Koko aika sieltä heitetään kättä ja pari potkua tänne sinne joukkoon. Niin. Ja siellä lävähti oikein äskenen potku tuohon reisialueelle Tiittasta. Mutta ja äsken Tiittanen iski heti takaisin sieltä etujalan kierrepotkua tuohon kylkiseudulle. Oi ja sillä sähti oikein kunnolla Tiittasen. Todella aggressiivinen on kyllä tämä ottelu. Oi ja nyt yleisö rupeaa skarppaamaan. Tässä on vähän sama juttu tässä, mitä ensimmäisessä matsissa tuon ui, ja se osui hienosti leukaan! Niin on havun kanssa, että kun lähtee tuo Korhonen lähtee niin aggressiivisesti ekan erään, että mahtaako kunto riittää, että saa nähdä, kun ui, ja pahas Tiittanen veti suoraan päin näköä. Ja Tiittanen lähtee tuon takakäsi kyllä hyvin häijyn näköisesti. Pari hyvää osumaa, että huomattavasti näki, että nyt niin kuin se kirpas. Hyvin on yhdistetty potkut ja lyönnit näillä, että on kyllä nättejä kompoja. Sieltä oli 1-2 tuli etutaka suoraan Tiittaselta tuohon Korhosen naamaan. Oi, ja siellä vähän horjui Korhosen tasapaino. Koska molemmat heittää todella hyvin niin näitä, sieltä tulee näitä 1-2 ja sen jälkeen tuo potku joku kylkeen tai jalkaan. Molemmat heittää vähän niin vuorot näitä, mutta nyt on kyllä Tiittanen hyvin ahdistaa tuohon nurkkaan, että vähentää tätä Korhosen liikkumistilaa, että ei pääse oikein näitä kulmia hakemaan. Hienoja iskujen vaihto, ei voi muuta kuin ihailla. On joo. Ui ja taas! Tässä tulee hyvin läpi kyllä tuolta Tiittaselta, että tässä näkee sen niin kokemuksen varmaan. Tiittasen takakäsi on kyllä todella aggressiivinen. Niin osunut hyvin monta kertaa Korhosen näköä. Se oli ensimmäinen erä taputeltu siinä. Ja se on kyllä paha tuominut, että oli todella tasainen, kun molemmat vaihtelivat lyöntejä puoliinsa toisiaan. Ei oikein kumpikaan saanut sellaista niin kuin vahvempiakaan lyöntejä vielä. Tiittasen takakäsi pari kertaa napsatti, mutta potku tuli todella äkäisesti ja hyvin niin ajoitetusti. Oli joo, siellä oli muutama hyvin tuohon kylkeen, mutta melkein itse antaisin tuolla ihan vaan pelkästään tuolla parien takakäden niin takia tuolle Tiittasen tuon äsken erään, koska se oli tosiaan niin teräviä, että siinä näki oikein sellaista Korhosen niin kuin sen kuulin oikein tänne. Joo, ja Korhosen niin kuin elehdintästä näki, että nyt vähän sattui, että Tiittanen ainakaan missään kohtaa vaikuttanut siihen, että hän oikeasti oli niin kuin, että ne iskut teki mitään kauheata kipua häneen. Hän oli ihan hyvässä mallissa koko ajan. Toinen erä lähtee. Ja toinen erä lähtee käyntiin. Aloitetaan taas hanskojen kosketuksella, mutta siellä hyvin taas. Sieltä tuli taas. Takakäsi taas, se sieltä nappasi. Terävästi tulee kyllä nuo jami. Ja siellä vuorointi sun toisille potkiin kyllä sellaiseen vai? Korhonen jakelee hyvin näitä potkuja kyllä. Jakelee kyllä, siis niinku molemmat vuorotellen melkein niinku siinä. Katso, että kyllä minä pystyn, niin sinäkin pystyn. Että tässä on kyllä meininkiä tässä ottelussa. Todella niinku, ei tuu sellaista selkeää tasoeroa lainkaan, että kun niin tasaisesti melkein. Mutta että molemmathan on saavuttanut tosi paljon nurilla. On todellakin, että ei enää kumpikaan, ei kummaltakaan pois. Että todella kokeilen, että naisottelua. Melkein nyt täytyy sanoa, että melkein oi ja sieltä sidottiin. Melkein Korhonen, no ehkä Inasen johdossa tässä erässä ihan pelkästään niinku volyymilla. Että se on niin paljon tullut heitettyä vaan noita lyöntejä. Siinä nyt ja sieltä vähän koitetaan luoda painetta Korhoselle, koska hän on selkä köysiä vastaan. No hyvin pääsi pois kyllä sieltä köystä, koska se on sellainen paikka, että se hirveästi noihin nurkkiin ei kannata ajaa itseänsä, koska se sitten ajaa itse, se vähentää sun liikkumistilaa, niin on kyllä. Kyllä, ja nurkka on kumminkin semmoinen paikka, että sä hallitset sitä, jos sun kaveri on nurkassa, että kummallekaan puolelle ei tahdo oikein päästä enää. Sen verran täytyy sanoa, että niin kun
Tiittan on kyllä tässä se... Oi, ja taas aggressiivinen tahdittaja, tiedätkö, että hän... Oi, ja nyt kaksi takakäsi, kaksi kertaa, kova takakäsi. Mutta Tiittanen, niin kuin Tiittanen on se aggressiivinen, mitä hän ajaa Korhosta taaksepäin. Hän on se, ketä periaatteessa määrää tahdin, mihin ottelu kulkee ja näin edespäin. Joten on takakäsi on kyllä pari kertaa helättänyt Korhosen pankin. Se tulee oikein näpsäkästi. Todella salaman nopea, dynamiittimäinen räjähtämään. Niin kuin siinä on ajoitus ja niin tämä on hyvä etupotkaus. Ajoitus ja tuo voima kohdallaan. On muuten todella tällaisia korkeatempoisia nämä matsit. Kaksi minuuttia tuntuu menevän niin kuin siivillä. Nimenomaan se ei humahtaa tuo aika, kun nämä tytöt kyllä niin kuin tullut kumminkin tänne hakemaan tämän voiton, että ei meillä laikaa. En oikein osaa sanoa kummalle, että tämä ottelu on mennyt. Ehkä Tiittaselle, koska tasavedet on sadella. Mutta Korhonen taistelee kovin vastaan. Oma, ja toi takakäsi on se, minkä mä sanon, niin sitä difference maker, koska se tulee niin hyvin, niin terävästi, että näkee aina, kun hän on osunut sen suoran naamaan. Se näkee, kuinka Korhosella kasvun edessä näkee, että nyt sattui. Ja mä uskon, että myös Tiittanen on niin maistanut ja haistanut tämän tilanteen, että hän on nähnyt kyllä, että toinen on sattunut. Nyt katsotaan enää, mitä tämä viimeinen erä tarjoaa. Tuleeko tässä opetus vai meneekö tuomari ääniin tästä? Joo, saa nähdä nyt on... Mä en tiedä, saa nähdä, mä vinkkaan, että Korhonen saattaa ehkä tietää olevansa Inasen tappiolta, että hän saattaa nyt lähteä hakemaan vielä vähän kovempaa tota... Äkäisiä eturjalaa potkuja. Hyvin tota sai Tiittanen, mutta... Oi, ja se osui hyvin leukaan! Pari Korhosen potkuja. Hyvin kyllä, mutta... Nyt on kyllä Korhonen taas tullut näyttämään, että... Ei tässä nyt niinku oteta mitään helppoja voittoja ja annetaan ainakaan toisenaan. Korhonen näyttää, että on vielä pelissä mukana. Oh, joo. Ei ole tippunut tahdista. Ehdottomasti on niinku, kyllä. Tästä täytyy sanoa se, että Korhonen on kuitenkin, mitä tulee käsiin ja jalkoihin, hän on lyhkäsempi raajoilta, joten hänen täytyy päästä tuohon sisälle tekemään, että hän saa nämä kunnon vahingon. Nämä koukut on se varmaan se hänen niinku vahvuutensa, missä taas Tiittanen on sitten pidempi, joten hän haluaa olla ulkopuolella. No, huomaa miten nyt on käynyt. Huomaatko, nyt on peli käynyt. Korhonen päällä. Kyllä. Korhonen kyllä ajaa Tiittasta. Ja sieltä takakäsi taas. Takakäsi taas iski. Nyt taas Korhosen peli vähän laantuu, kun takakäsi tuli ja iski. Takakäsi on aina, mikä se on hidastanut tähän mennessä. Korhonen saa homman käyntiin, kunnes se on. Oi ja sieltä yritettiin polvea. No Tiittasen takakäsi, kun se tulee sieltä, niin se on saman tien kuin seinään juoksisi. Kyllä. Kovaa taistelua. On, kyllä molemmat niin kuin tytöt haluaa tämän voiton kyllä tästä. Että... Tänne ei olla tultu häviämään, sen näkee kummastakin ottelusta. On, mutta... En haluaisi kyllä henkilökohtaisesti olla tuomari tällä hetkellä, koska on kyllä niin... Ristiriitaista. Niin vaikea lähteä tästä, kun se on niin paljon tapahtuu, niin kuin paljon heitetään, kumpikin heittää, kumpikin osuu. No onneksi me ei olla tuomaroimassa, vaan niin, me ollaan kommentoimassa vaan tästä. Meillä on näin helpompi homma sitten, kun vaan puhutaan niin. On kyllä aggressiivista peliä. Ja viimeiset 10 sekuntia tästä illasta lähtee käymään. Oja polvia sieltä Jabi samantien polven perään. No niin, ja hieno työntöpotku. Ja taas jälleen kerran. Kyllä. Ja se oli illan viimeinen ottelu. Nyt me enää odotellaan voittajan julkistusta. On, mutta kyllä täytyy sanoa, että nyt meillä on. Siinä oli kyllä taistelua. Melkein veikkaisin, että Korhonen saattoi parastaa tämän homman vielä tässä näin, mutta en mene mitään lupailemaan, mutta saattoi mennä. Me vaan nyt odotellaan, että saadaan viralliset tulokset pöytään. Tämä on varmaan tähän mennessä tämän illan tasaisin matsi, koska tässä ei niinku ollut... Tässä ei ole mitään varmuutta voittajasta. Muissa on ollut aina mikä pisteellä mennyt, on ollut aika selvä ero. Ja nyt on kyllä... Voisin melkein sanoa, että tässä on tullut molemmat on voittajia. On, en itse asiassa tasapelikin on mahdollisuus. Tai kyllä. Niin on tietääkseni. Paitsi että nyt on kyllä kolme tuomaroita, joten se ei ole todennäköisesti tuomari ääni mahdollista. Mutta katsotaan. Minun silmissä molemmat on voittajia. On ja yleisö tässä voitti. Kaikki matsit on. Viimeinenkin eli vielä tämän niin illan teema mukaisesti oli kilpailuhenkinen, aggressiivinen, mukava katseltavaa, mukavat kommentoitavaa. Nähdään sieltä pistelaput kerätty, kohta saadaan viimeinen tuomio niin kutsutusti. Mutta kaiken kaikkiaan loistavaa illata. On kyllä. Kyllä panit lähtevän voittajina aivan varmasti. Niin kuin mekin.
faneja, mekin tässä ollaan. Niin, tohimmasta fania. Vaasemallisesti. Kaksi tohimmasta fania keskustelemassa rakkaasta lajista. Ja nyt vaan odotellaan. Tänne kamppailutaan viimeinen Matsio Tätönen, Pokkyrkö, Paris Sampaiset, alle 60 kiloa. Jan Haja Ääninen, tuomari Ääninen, 2-1, voittaja on sininen kulma, Tiina Korhonen! Ja Korhonen voitti! Kun mä ikkasin tuossa noin, että Korhonen varmaan tuossa vikassa erässä onnistui varastamaan, koska hän käänsi tämän suunnan. Että oli niin, ekat erät oli niin tasaisia, mutta hän käänsi sen tuossa lopussa sen suunnan, että hänestä tuli se aggressiivisen osapuoli. Mutta ei Porilainenkaan kyllä tappiota kokenut, vaikka se tilastoissa lukee. Kyllä sen verran tasainen oli, että kyllä muiden kirjoista tasapeli olisi kyllä voinut ihan yhtä hyvin antaa tähän, mutta ei tämä mikään ryöstö ollut missään tapauksessa. Minun puolesta hyvää illan jatkoa. Joo, kyllä kiitoksia tässä vaan munkin puolesta. Minkälainen?